No niin, ollaan lähdössä Kouvolaan hakemaan pari sinistä vaunua sieltä. Ja tästä on ensin menossa Pasilaan tää GBLn vaunu. Se on siihen jo laitettu kiinni. Siellä ei voi matkustaa kuitenkaan. Tämmönen hieno maalaus täällä takaseinässä. Et semmoista joku 15 minuuttia, niin olisi lähtö. 1990 Turusta huomenna. Minusta pitäisi Helsinkiin lähteä kohta ja nyt ensin 073, niin johonkin lähtöraiteelle olisiko sitten 011. 073. Ohjasko jotain vaihtotyötä tai mitä oli niin kesken tai varattu. Rauha tulee perässä, eikä tuo muuta. Salossa muutama minuutti odotetaan Helsingistä tuleva juna.
Siinä on meidän hieno GBLN. Ervelässä ollaan. Odotetaan hetki taas vastaan tulevaa junaa. Aurinko alkoi paistamaan. Sieltä tulee Helsingin juna. Inkooseen tulo. Inkoossa paistaa aurinko netisti.
sä Miro, mikä sen raideopasti ne numero siellä on? Odotas nyt. Kiska se on ikkunaa auki. Aha, se soittaa. No niin, ja 1990. No niin, pääsikin tässä. Oletko siinä valmis kääntymään? Joo, saman tien heti voidaan lähteä työntää peltoon. No niin, oota hetki tuosta sinun tähän. Niin, tota. Ja 1990 ja pupari pääopasti. 1990 lupa ohi pääopasti. Kyllä. No niin, nyt ollaan Pasilassa. Vaunun täyttöä.
No niin, nyt ollaan Kouvolassa. Täällä syrjässä ratapihalla, että tuolta pitäisi kaivaa tuolta letkasta huomiseksi ne pari vaunua. Kello on 17.20, mutta täällä saa olla ravintolat sentään myöhempään, niin kerkeä vielä syödä. Joo, siinä on meidän huominen vaunu. Vähän töhryssä, että sit on Turussa talkoot. Siellä on MUS 1990 Turkuun, suora juna Kouvolasta. Ja siellähän se, mistä sinne mennään? No niin, siinä on meidän komistus. Mennään tonne siistimpään vaunuun ja mun takki on unohtunut tonne veturiin eilen. No niin, tässä on EIPT. Tännekin on tulossa jotain porukkaa ilmeisesti. Täällä on ihan hyvät olosuhteet nyt. Aika kylmä. Tässä on tämä hytti. Se onkin sit se yksi iso ylämäki tuo noin kauempana. Vähän toinen juttu. No ei sekä kovin suuri tikkalämäki. Tuolla Savossa mennään, niin siellä on isoja. On 10 kilometriä yllä. Käydään katsomassa tonne töhrittyyn vaunuun. Täällä on vähän ikkunat nyt tukossa. Mut tilaa on matkustaa tässä. Joo, ei näe ulos, mutta tältä puolelta näkyy.
Tulee muuten Helsinki-Tampere väli ainoa tasoristeys ihan justiinsa niinku ihan kohta. Niin tulee joo. Ihme, että se on jäänyt jäljellä kaikkien. Kaikki muut lähtenyt 2000-luvun alkuun mennessä. Tai jostain syystä jäänyt jäljellä. Karannu tässä. Nice. Siinä on oikein koko puomi. Ne vähän kavensi tota ja pidensi puomi. Joo. Saa nähdä milloin noin poistaa tonkin. Tää pitää kysyä Väyläviraston. Nyt ollaan Toijalassa. 10 minuutin päästä lähtö ja sitten vielä 3 tuntia Turkuun. Siinä voi olla, kato, että näissä on nuo akut niin heikkot loppuun ajettu. Niin voi olla joo. Aina 1500 sunkin. Aurinko alkoi paistaa, ollaan Kyrössä. Se olisi tunti vielä Turkuun. No niin, nyt ollaan Turussa. Siitä vielä vaunut tonne paikalleen, mutta mä en nyt jää sitä katsomaan, kun pitää lähteä kotiin. Tämmöstä täällä. Näillä voi sit ajella minne sattuu huvittamaan.